kuin katoaisi illan hämärää. Se kaikki valo, jonka kaupungilla nää. En tiedä, miksi sitä usein katselen. On kiehtovaa se outo leikki varjojen. Kun joku kulkee yli sillan mukanaan, on aina varjo, joka seuraa kulkijaa. Se lailla kuoleman on kantapäissäkin. Tahdot tai et, sen täytyy olla niin. Ei kerro valossa vain laulu elämää. Ei vaikka kuolema on sointu pimeän, vaan aina ensisävelestä lähtien. Se muistaa näppäillä soinnun siniseen. En silti odota ja toivo hämärää. En vaikka kauniimpana kaiken silloin nää. Mä tahdon nousta ylös kanssa auringon ja täyttää sen, mikä täytettävä on. On silta kantanut jo monta kulkijaa. On jokaisella varjo mukanaan. Ja valo taivaalla jo mulle hymyilee. Se sai mut laulamaan kuin leikki varjoineen. Ei kerro valosta vain laulu elämän. Ei vaikka kuolema on sointu pimeän. Vaan aina ensisävelestä lähtien. Se muistaa näppäillä soinnun sinisen. Ei kerro valosta vain laulu elämän. Ei vaikka kuolema on sointu pimeän. Vaan aina ensisävelestä lähtien. Se muistaa näppäillä soinnun siniseen. Ensisävelestä lähtien se muistaa näppäillä soinnun siniseen. Ja nyt on mahdollisuus päästä ulkomaille, saada hieno lahjakortti plakkariin ja lähteä mihin huvittaa, jos vastaa saman kysymyksen neljästä. Annapa siellä Arille se. No niin, pumaska. Siinä. Mut älä siinä puhu mitään. Eikä, Lasse saa ei, puhua, mut muut ei. Aivan. Eli kysymyksessä on aikakauslehtivalinta. Mut älä puhu enemmän. Eikä siitä. Sillä on merkattu. Nopeasti paukattiin. Sä voit alkaa katsomaan. Alkaa katsoa on oikea muoto. Kyllä. Oho, ja no nyt. Niin. Voi kun ottaisit sen saman. Harrastuslehti. Nimittäin kyllä! Hieno. Hieno homma. Hyvä. Annetaan täältä paitaa ja peliä ja juttua ja annat sä sen matkaankin no vielä. Se on siinä. Kiitoksia teille. Kiitoksia kovasti. Paljon kiitoksia. Tuus vähän tänne. Taasko? Tää oli Norreksen Lasse. Se on aika kova jätkä töölöläiseksi. Ei oo paha tääkään porilaiseksi. Se on.